täällä on AOT pois, jos te tiedä lyhenne on Allu Oskar Team. Tänään me tehdään piilosvideo ja meillä on täällä Matsi! Jos muistatte silloin kun meillä oli Mao Boys, niin tää oli näin tässä. Nyt tää piilossa. Sitten selkä. Joo. Noniin, sitten aloitetaan. Ota tai jätä. Joo. Ota tai jätä. Mä pääsin pois, eli se on Oskar tai Matias jää. Voi. KPS. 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 Yksi. Vetäkää. No niin, Oskar jää. Noniin. Oskar, mene vaikka tonne saunaan. Minä lasken 30. Joo, noniin, ala. Nyt. Tästä se tekisi. Mietit, pitäisikö mennä tonne? Tänne. Sängyn alle. Saaks sinne mennä? Tullaan! Piiloja on ohitettu ehkä jonkun verran. Piiloja en usko, että on ohitettu. Tuolla. En tiedä. Te on laittanut varmaan. Taas valot päälle. Nemo tekee näitä. Ota. Joo, sama. Joo. Matias. Aija. Ei oo! Onks sä haluksia? Mitä Nemo tekee? Arva! Nemo on menossa tonne... Kuunnelkaa. Nemo. Olkaa hiljaa. Ihan sama. Jääks mä nyt? Joo, Matias. Mä jään nyt. Tut jää tähän. Tähän. Mene tuonne vessaan lukee. Ei kun siis laske. Mä käyn myös vessassa. Joo. Joo. Mä tuun sit kun mä käyn vessassa venaan. Missä tää valo? Joo.
avaamaan nyt hetken. Oskar käy. Mutta tässä on speedrun, kun Allu syö yhden. Sari. Katsokaa paljon mä oon ottanut heti grillimausta. Näin kyllä alakertaa niitä. Matti tulee ihan just. Hei, nyt taktinen piilo. Tääkin. Ihan. Mä oon tässä. Ei tähän mahu. Ei mahdu. Tässä. Mä oon tässä. Ei tähän mahu. Älä leikkaa tai mitään. Nyt tää on vähän liian kirkkaa. Tää on mun valo. Missä ois? Missä ne on? On tämmöset Ihan kiva. Mä laitan tähän. Mulla on sulle. Ei täällä ole varmaan ketään nyt. No on tämmöisessä vittiin pikkukomerossa. Ihan kiva. Mikä ikäisiä me 3 ollaan? Yritä arvaa kommentoissa. Se joka arvaa ekaks kommentoissa, minkä ikäisiä. Onks ne ulkoa? Tää. Siellä on ketään. Missä nyt ois? On puhelin. Siinä on Allu. Joo, mä oon vähän Sano se vielä se juttu. Aika. Eli Tilatkaa. Ja tykätkää. ja kommentoikaa alas, että minkä ikäisiä. Tää. Onks tää siis joku? Allu! Kari! Niin, sille tulee palkinto. Yeah. Ja palkinto se on hyvä. Mutta Kuulitteko sä? Ripeä. Mennään. Onks siellä Allukin? Mä olin täällä huoneessa. mitä sä huusit Allu ja Kari? En mä tiedä. Mä vaan uusin, koska mä en löytänyt. Mä näen Karjeen kanssa. Okei, eli Kari jää. Mä en oo Joo. jäänyt Tää on vika niin. round. Monta roundia tässä on? Otetaan 4 roundia. Otetaan sillä, että Allu jää, koska me ollaan vielä. Joo, Allu ei vielä olleessa. Okei, no niin, tää on viimeinen roundi ja mä jään.
Luultiin, että täällä on kuitenkin parhaita. Allu, hei! Kattoo se. Jos mä oon niin äkäinen. Riplesit. Allu, hei! Tunne vois kyllä mennä. Karinippenee sinne. Karinippenee sinne. Sitten sinne mahdollista. No niin, Allu lähtee etsimään. Noin lähdetään liikkeelle, johon mä kuulin. Sori, jos taas kuuluu, kun mä mässytän nyt. Joo. Siellä! Masa! Ei. Miten? Siellä! Miten sä huomannut? Joo, Oskari! Ei ollut pitkä rundi kyllä. Joo, ei. No mutta, kiitos kun katsoitte videon. Tää oli kyllä kiva. Mulla oli aika kamera. Joo. Jos katsotaan.